Tervehdys! Mä oon Reissunikke. Ja tällä kanavalla minä aion reissata mahdollisimman monessa paikassa, kun on ikinä vaan mahdollista. Mä aion käydä muun muassa. En kyllä osaa sanoa. Mä asun Nummelassa. Ja täällä on nyt niinku sille aika lähellä paikkoja. On just Kirkonkylä ja on Lohja ja on Pusulaa. Sitten mä voin myös muun muassa näissä paikoissa käydä. Ja mä voin myös käydä sitten Hyvinkäällä. Ja siinä lähellä olevalla Kytäjällä, mun mökillä. Sielläkin on paikkoja, missä mä en oo käynyt, missä mä voin reissata ja tälleen. Joten tää on niinku mun kanavan idea. Reissata täällä Nummelassa semmosissa paikoissa, metsissä, mitä nyt vaan löytää. Missä mä en todennäköisesti ole käynyt. Ja sitten siellä selvitä mahdollisesti yö tai vaan päivä tai jotain sinne suuntaan. Mä en oo ihan varma vielä ihan kaikesta, mutta kuitenkin suunnittelussa olen miettinyt, että kävisin vähän pidemmälläkin, mutta ainakin ihan alussa täällä Nummelan ympärillä aion käydä. Näissä metsissä olla yötä, olla vaan päivän, olla muutaman tunnin. Vähän silleen niin kuin näin kuin noin, kun en ole vielä ihan varma. Mutta sen sä pystyt selvittämään vain ja ainoastaan sillä, että sä tilaat tämän kanavan. Ja katsot joka ikisen videon, mitä mä tälle kanavalle teen. Ja sen mä myös vielä sanon, että näitä videoita ei tule tulemaan hirveän nopeeseen tahtiin. Koska kuitenkin mun pitää suunnitella se video, kuvata se video, editoida ja sitten julkaista, niin siinä menee kyllä sitten hetki aikaa. Mutta ainakin tänään mä aion kuvata ensimmäisen videon tuossa ihan mun lähimetsässä, olla siellä ehkä muutaman tunnin ja katsoa mitä sieltä sitten keksii, että sitten voi sitten ehkä tehdä jotain muutakin sitten. Joku tuli, nyt mun pitää lopettaa.